Finaalipäivä aamu ja tässä taustalla on Team Garmin eli Tomi Tikkanen ja Jani Haavisto. Ja heillä on ollut vähän eri strategia kuin muilla koko kisan ajan, eli on kalastanut eri kalalajia ja tänään on vuorossa heillä ahvenen kalastusta. Ja he laski rampilta, taas oli ainut tiimi, joka laski tästä rampilta. Eli ilmeisesti omat kalapaikat ainakin vähän eri suunnalla kuin muilla joukkueilla tässä finaalipäivänä. Saa nähdä, että näkeekö muut tiimit koko kisa-aikana Garminia ollenkaan. He on tähän asti kalastanut ihan eri puolella kisa-aluetta kuin muut joukkueet ja ei ole kisa-aikana muut joukkueet heihin törmännytkään. Jaaha, se olisi finaalipäivä. Kuhapäivä. Kyllä. Juuri nähtiin tänne tulomatkalla meidän pahin vihollinen, mikä on ilmeisesti laskemassa jostain täältä samalta suunnalta järveä, missä me ollaan. Joo, ja reeneissä selvästi isompia välivesikuhia on vähän pitkin poikin järveen, mutta toi yksi selkä on kyllä ylitse muiden. Siellä on niitä tosi paljon. Joo. Ja me toivottiin, että me saadaan pitää se itsellämme, koska siellä on todella paljon sitä kuhaa, mikä on vähän paremman kokosta kuin ne pohjakuhat. Mutta nyt me pelätään, että ruoto on menossa sinne. Ainut tavoite on voittaa vestin, jolloin pakko onkea isoja kuhia. Ja siitä se oikeastaan homma lähtee rakentumaan. Että kyllä se kohdekala on se plus 70-senttinen kuha käytännössä koko päivä. Nyt ollaan tavallaan mukavuusalueella kyllä. Katsotaan, on taas paljon ääniä. Toivottavasti osutaan oikealle nurkalle ja saadaan peruskuhat ongittua sieltä. Garmin on tosiaan liikkeellä 2 veneen taktiikalla, eli ainakin ensimmäisenä päivänä he kalasteli Janin veneellä ja nyt he on liikkeellä Tikkasen Tomin veneellä. Ja Tomilla tosiaan tuossa veneessä näkyy 2 tuollaista niin sanottua matalaveden ankkuria eli talonia ja siellä on elektroniikat ihan viimeisen päälle näyttöjä. Taitaa löytyy 4 kappaletta. Teillä on ollut hieman eri strategia kuin muilla joukkueilla. Olette vähän ehkä kulkenut vastavirtaa, olette kalastanut eri kalalla ja kaikki muut joukkueet. Niin haluatko vähän avata teidän strategiaa? No, me ei löydetty Unnukalta, me ei löydetty kuhaa, niin hyvää kuhaa kuin olisi pitänyt löytyä. Ja sitten taas kallavedeltä löyttiin hyvät hauet ja onkivedeltä löyttiin tosi hyviä kuhia. Ja sen takia me tiedettiin, että me tehdään aivan eri tavalla kuin muut. Se on hyvä, se antaa vähän piristystä ohjelmaan. Ja haukipäivähän teillä meni itse varsin hyvin, yli 5 metrin tulos kuitenkin löytyi sieltä kallavedeltä. Kyllä, se oli siis todella hauskaa kalastusta. Jokainen kala iski yhtä poikkeus lukuun ottamatta, kaikki löi saman tien vieheeseen kiinni. Jos ensimmäisen päivänä tosiaan kaikki hauet iski ja eilen ei kuhat iskenyt ollenkaan, niin miten tyypillistä toi on noille eri kalalajeille? Kuha on niin hankala kala. Ei ole mun eikä Janin suosikkikala. Se kun lyö lukkoon, niin selvä lukkoon. Kuhan kalastus on tosiaan aika oikullista, niin kuin esimerkiksi viime vuoden Pike Mastersissa tehän saitte haukipäivän ihan valtavia kuhia ja vielä mereltä. Joo, itse asiassa mä itse sain henkilökohtaisen kuhaennätyksen, mikä on mulle hyvä 82-senttinen, mutta niitä tuli aivan joka heitolla oltaisiin saatu kuha. En tiedä, päivä tunneista kiinni kuhan kalastuksessa, että milloin se ottaa. Se voi juroa monta tuntia, sitten yhtäkkiä se syö 15 minuuttia ja sitten se taas juroa. Kello rupeaa olemaan 10, nyt ruvetaan starttailemaan kisaa, 4 tuntia kalastusta edessä. Millaiset terveiset sulle muille joukkueille? Hyvä kysymys. Älkää törmääkö toisiinne tänään siellä kuhamontun päällä tai siellä selän päällä, että me ollaan ainakin ihan omilla paikoilla, ollaan nähty koko kisan aikana toista venettä. Muut vissiin pyörii toistensa ympärillä, mutta pyörikää. Tikkasella on täällä vielä loppukommentit. Se oli meidän taktiikkakin, että ei nähtäisi niitä muita veneitä. Tsemppiä finaalipäivää ja toivottavasti saatte isoja ahvenia ja paljon. Kiitos. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyyvälällä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Suomen vapaa-ajan kalastajat Predatoreiden asialla. Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Ja näin Garmin antoi kilpailuisännälle kunnon suihkut Unnukan raikkaasta järvivedestä. Vilkaistaan tähän väliin edellispäivän tuloksia onkivedeltä.
Haukikortit ovat siis nyt täytetty, ja kuten tulostaululta käy ilmi, hauet olivat eilen kovalla purulla. Westinin haukilappu 559 senttiä on uskomaton suoritus. Tänään 5 joukkuetta kalastaa kuhaa ja 1 joukkue eli Garmin ahventa. The weather has changed quite big time. We had nice weather, southern winds like 22 degrees in the what do you say, in the Briefing. Yep. And now we had like 9 degrees northern winds. And the autumn came like 1 day ago. Yeah. So we don't have a clue. Maybe they're not biting, maybe they're not there. But we have one place that we know that we need to check carefully. Paineet pikkasen näytti olevan nousussa, että oikein semmoinen hyvä kuhasyönti odotettavissa. Ei siis varmaankaan ole, mutta joo, jäänee nähtäväksi. Mä luulen, että ensimmäisenä pistetään siiman päähän näitä, eli Grass City, Stickman ja Kickman. CVC ei täsmää tänään. Ui, ei ne täsmää tästä tuulessa. Aja. En mä jaksa uskoa niin. Tänään valittiin paikasta tämmönen ison selän laita, mihin on penkan reuna, tuulenpuoleinen reuna, mihin on kummunut vähän vettä ja lämpöisempää vettä ja sitä kautta syöttiä. Ja syötin perässä on sitten toivottavasti parempaa kuhaa tänään tarjolla ja niitä lähdetään jahtaamaan tosta välivedestä. Siinä on kaksikko. Täh? Kaksikko, mutta onko? Selvinnee kohta. On siinä 2. 2 hyvä. 2 hyvää. 2 tosi hyvä. Saako laittaa? Saa. Onko tossa? No ei. On ne aika lähellä, mutta siitä pudota. On nyt ei kohilla. Siellä päikkä. No eihän ne ollut heti alkuunkaan, mutta näkyy kuitenkin. Nyt on aika lähellä varmaan. Tulee kiinni. Ihan nätti. Älä me potkuri. Pikkus purtti. Vitjat. Onks hakis? On. Hyvä. Tosi hyvä. Hoida ankkuri meet. Kiitos. Ai, sulla on kaukkari. Ai niin onkin. Pistetään mä pistän meet ankkuri. Jos se... Mä katon jääks toinen siihen. Illeksi. Magic-sarjan Finesse-sädi. Upea kisakala. 7 femma varmasti. Onko? Taitaa olla 8. 81. 81. 81. Jes. Hieno juttu. $81 kuha, sehän on niin ihan valtava. Se on iso kala. Mitä semmoinen painaa? Varmaan joku 6-7 kilon kalasta jo puhutaan. Et ne on todella hienoja kaloja, ton kokoiset fisut. Joo. Ja nyt kun me ollaan täällä Unnukkajärvellä, niin tääkin on ilmeisesti sulle tuttu paikka. Osaatko kertoa tästä? Joo, tää on aikojen saatossa niin aika paljon käytykin täällä. Tää on hyvin rikkonainen, aika kirkasko on toi vesi. Rikkonen, paljon saaristoa. Täällä on erittäin paljon kuhaa, siis todella paljon kuhaa. Mutta täällä on ihan yhtä lailla niin loistavaa ahvenkantaa ja isoja haukia. Et sen takia varmasti nyt Garminikin on valinnut ahvenpäivän just tänne Unnukalle. Mä veikkaan, että tästä tulee nimenomaan Louransen päivä. Siellä on niin kovaa osaamista kuhankalastuksesta. Joo, Anttihan on niin kuin vannoutunut kuhankalastaja ja Antin tuntevat tietää, että Antti on saanut mielettömän määrän kuhia, mutta ihan yhtä lailla niin Tossavainen viettää todella paljon aikaa tuolla vesillä. Että kyllä mä niin kuin nyt toivotaan, että Lovikka saa todella hyvän päivän tästä näin. Joo, mä uskon kyllä, että on heille sopiva vesistö, on heille sopiva kalalla ja siellä on tiukka osaaminen ja elektroniikka kunnossa, niin mä veikkaan, että tulee kovaa jälkeä tänään. Just näin. Ei sano enää mitään. Jos se lähtee käyntiin, niin kukaan ei astu ton laatikon päälle.
Se oli ihan vakuuttava startti. Mihin se Westini menee? Sekä Ruoto ja Lourens paikalla. Kyllä vaan. Ensimmäiseen paikkaan tultiin ja saatiin heti huomata mukava yllätys, että 3 muuta venettä ja kavereilla on ollut parempi ramppi kuin meillä. Et en tiedä missä. Ei ollut tietoa itsellä kuin 1 ramppi tuo, mistä oli aika pitkä ajo tänne. Että heillä oli nyt parempi ramppi ja he ovat aikaisemmin täällä, mutta me ollaan kaikki tässä samalla alueella. Että tää on näyttää nyt tällaiselta. Siinä näkyy ensimmäinen kala. Kalan ruudussa näyttö sammuu. Joo. Nyt toivotaan, että kaikki pelaa jatkossa. Tähän asti on säilytty ilman teknisiä murheita. Tossa on Janni se kala uudestaan. Kävi pökkäämässä heti. Oho, eikä jäänyt. Se tuli heti. Aivan suoraan kiinni, eikä jäänyt. Ihan tosi semmonen olematon heilautus. En tiedä, löikö se ohitte vai? Kuhuttavaa. Vähän nosti sykkää heti alkuun. Se reagoikin heti. Aivan saman tien suoraan vehkeelle. Joo. Ja ihan ok aloituskala. Niin, no tuo on sitä lähelle kaliberia, mitä pitäisikin. Siellä. Keulaa. Siitä kyyttiin. Ja siitä kyyttiin. Hyvä Hannu. Noin, siitä se lähtee. Jiki kiiri tossa sopivasti. Huomattiin reeneissä, että ahvenjikit toimi parhaiten tänne kuhiin. Oli vähän arkoja kuhia, niin 7,5 senttinen slimme oli se, mitä vähän tossa reenattiin, niin ongittiin näitä kaloja, niin tää toimi. Ja CVCkin on täällä. Kaikki on löytänyt mestat. Huh. Kuusi kassi. Paksu kala. Oh, todella paksu. Ja kaunis. Hieno kuha. Hieno värinen. Tästä on hyvä startata päivä. Ei mennyt montaa minuuttia. Ei mennyt. Pistetään takas. Joo. Nyt täytyy toimia sitten todella nopeasti, kun täällä on kaikki veneet. Kyllä ne kalat tässä passivoituu. Joo, tässä tää meinaa hakataan, sitä menee todella rajuksi tää menee paikka muutamassa tunnissa. Pieniä kuhia. Veditkö kuhan? Kyllä, mä vedin kuhan. Olisiko melkein korttikala? Oksennus kalalla. 10-senttiseen sairaan. Tommonen 38 senttinen ehkä. Ensimmäinen heitto ahvenpäivään ja meidän kaveri tuli heti kyllä. Kuffeli. Tuossa on jonkun verran syvää vettä ja meillä oli siihen 12 grammasia jikipäät, mutta nyt kävi ilmi, että kala onkin tuossa aika kalvossa, niin täytyy vähän jikipäät mitottaa uudestaan, että tulee 12 grammaa tuollaiselle kalvossa olevalle kuhalle, niin se on kyllä aika paljon liikaa. Niin nyt kevennetään vähän jikipäätä, niin ei mene sitten kun kivi siitä pohjaa ja saadaan uitettua sille kuhalle oikeasti hyvin, kun se ei siitä vauhista niin välitä tommosessa ja sitten se pitää kuitenkin pystyä pitämään yläpuolelle, niin otetaan siitä 7, niin mä luulen, että 7 on tommosen ison kuminkaan, niin se jarruttaa sitä aika sopivasti. Täällä on nyt erinäisiä otikoita meillä. Ja on aika varma, että tohon kun me lyödään toi 7 nuppi, niin siinä on meillä pikku moskiittoa. Pikku moskiitto, niin kuin Jani sanoi, se on tommonen, tässä on tää piikkipyrstö, 7-grammanen pää, se on sopiva hidas siihen. Ja täällä me nyt ongitaan ihan varmasti kyllä heittämään lappu täyteen jonkun sortin peruskaloja. Mä katson tästä joukkueiden livesijaintia, niin me ollaan itse nyt tässä Leppävirrahuudeilla ja
Tässä on Garmin Rapala meidän lähellä ja kaikki muut joukkueet on mennyt ihan toisen päähän järveä, aika sumpussa siellä. Joo, ne on siellä Varkauden päässä sitten taas. Että Garminilla on totta kai ahvenpaikat, ne on spotattu varmasti tästä lähistöltä ja mä en usko, että Garmin välttämättä poistuu tältä alueelta. Rapala on löytänyt totta kai hyvät kuhapaikat myös täältä Leppävirran suunnalta, mutta sitten taas noin muut joukkueet, niin ne on sitten hakeutunut tuonne Varkauden suuntaan, eli sinne eteläpäätyyn Unnukkaan. Ja se on ihan selkeästi sitten niin kuin ison kalan perässä, eli ne on selkävesien suuntaan mennyt sinne. Ne ei ole täällä saarien välissä ollenkaan. No tässä just tuli piippas kännykkä, että Westin oli saanut 65 senttiä. Joo, se on. Tietysti jokainen joukkue nyt tietää, että nyt ollaan finaalipäivää niin sanotusti menossa ja ollaan pimennossa, ei tiedetä muiden tuloksia ja tasapisteissä on monikin joukkue tai ainakin lähellä toisiinsa, niin nyt on pakko vaan päivä voittaa. Et iso kala on varmasti niin kuin lähdetty hakemaan nyt. Joo. Siellä on Louransa ja Westin on siinä ja joku kisavenen näköjään ajakin tuolla taustalla vielä. Että niin kuin lähialueella nyt sitten 4 venettä. Paine näille kaloille tulee olemaan tänään aika kova. Nyt on melkein niinku kiire löytää ne isoimmat, että pääsee ensimmäisenä onkiin niitä, koska se tärpin todennäköisyys on paljon kovempi ja näköjään tuntuu olevan kohtuu aktiivista kalaa, niin pitää niin sanotusti takoa, kun rauta on kuumaa. Noniin. Pikkuvehkees. On hyvä kala. Come on! Yes! Yes! Pikku lirki. Se on vielä toinen siellä takana. Se otetaan nopea tästä. Joo, 7. Heti sieltä. 77 senttinen kuha. Nättiä. Ei mitään. Se on pistetään hieno kala. heti kuhat takas kasvaa ja jatketaan matkaa. Hienoa! Yes. Toi otti ihan pikkuvehkeisiä, tommonen 10 sentin jiki kevyellä päällä. Janne heitti sille isompaa, se vähän kaivi katsomassa sitä ja sitten kun siihen sai pienet vehkeet eteen, niin se laakas kyllä heti kiinni. Ei paljon mietitty. Do we take it by net? Yeah, do it so we have a full card. Yeah. Okay, so first fish of today. First fish we saw on the sonar. Bite immediately, not a big one, but still, it's the first. It is 49. Took on the new, is it Piglet 12? Piglet 12. Piglet 12 centimeter. Siellä. Gabbi. Oh. Päivän ensimmäinen ahven. Ei oo alamitaan täyttä. Toivo! Se halus takas. Nyt kannattaa heti mun pudotella uudestaan, koska niitä on tässä alla nyt. Jaha, siellä on taas, ei. Ota iso. Ei, älä sitä ota. Siinä on muutama parempi alla. Mikä meillä nyt oli alamitta? 30. 30? Missä se mitta on? Joo, kato se ei 27. Paljon? 27. Okei. Kato, mulla katoo tää parvi tästä alta, jos... Pitäis olla se mitta tossa välissä, että mä saan katsoa niitä niin nopeasti kuin mahdollista. Nyt jos katsotaan tätä aluetta tarkemmin, missä Garmin kalastaa, että Garminhan kalastaa tällä hetkellä ahventa, niin tässä menee väylä vieressä ja väylän toisella puolella on matalikko ja täällä on tämmönen pitkä niin sanotusti matalikon loppuliuku. Ja isossa kuvassa tää näyttää sitten täältä, eli täällä Unnukolla on paljon näitä saaria ja täällä on
tämmöisiä niin sanotusti pieniä selkiä täällä saarten välissä, missä on erittäin syvää vettä. Ja Garmin on valinnut tosi hyvän paikan tuohon, varmasti löytää isoja ahvenia. Liveskopet on varmasti suunnattu suoraan sinne alueelle, missä niitä ahvenia on. Ja Jani ainakin seuraa aika paljonkin sitä liven kuvaa siitä keulanäytöstä. Ja heittävät suoraan tiettyille ahvenille ja pyrkivät löytää sitten parvesta ne isoimmat yksilöt. Aamulla, kun mä kävin Garminin veneessä, mä kiinnitin huomiota, että heillä oli tämmöinen liikuteltava live rakennettu sinne. Eli live, minkä pystyisi helposti siirtämään veneestä toiseen. Ja siinä oli vielä todella näppärän näköinen tämmöinen aurinkosuoja siinä näytön ympärillä. Niin osaatko Jani kertoa, että mikä se oli? Siis esimerkiksi se voisi olla Perle Pron aurinkosuoja, mitä paljon käytetään. Se on, nyt kun kalastetaan kesäisin, niin aurinko häiritsee sitä meidän live-kuvaa, koska se peilaa noin näytöt kuitenkin aina jonkun verran, niin se aurinkosuoja sitten suojaa sitä näyttöä, että se pysyy niin sanotusti varjossa ja sitä on helpompi katsoa. Katsojat on varmaan miettinyt, että minkälainen pötikkö tässä on mukana. Me kalastetaan Tomin kanssa kuhaa ja ahventa 2 livellä niin, että molemmilla on oma tämmöinen käännettävä live-anturi, jolla pystytään kattoon omalta puolilta taivasankkurissa tai regaten ja heittää yksittäisiä kaloja. Ja mä oon rakentanut itselleni ihan samasta GPS-mapista, mikä mulla on veneessä, niin tällaisen siirrettävän version. Ja se ei oikeastaan mitään muuta kuin tommonen vesitiivis laatikko. Ja siellä laatikon sisällä on akku. Siinä on akku. Sitten siellä on liveboksi, johdot on siellä ja sitten mä oon laittanut vähän pehmustetta tonne, että se pysyy kivasti, mutta... Garmin nosti nyt tuon liveskopen tuohon yläasentoon, eli pois tuolta vedestä ja nosti keulakoneen niin sanotusti ylös ja tekee siirtymää, lähtee seuraavalle paikalle. Et ilmeisesti tuossa noi ahvenet oli kuitenkin aika pieniä, että ne ei riitä nyt Garminille. Garminin on löydettävä niin kuin isompia kaloja. Tikka, se on tosiaan 200-hepponen kone ja kulkee kovaa, niin miten tuon anturi, kestääkö tällaista kovaa rynkytystä ja kyytiä? No oikeastaan se anturi itsessään ei varmasti mene miksikään, jos ei se osu kolhasen mihinkään. Sillä on merkitys sillä, että se live-anturiteline on sitten sellainen, että se kestää tuon rynkytyksen ja pysyy niin sanotusti paikallaan, että se ei lähde liikkeelle eikä sen takia mihinkään osu. Mikä se on tämän hetken niin kuin paras valinta näistä anturitelineistä? No hyviä anturitelineitä on monta. Että se mikä on paras on vähän vaikea sanoa. Meillä on totta kai Ruodossa ihan oma alumiinista valmistettu anturiteline, mikä on ilmeisesti Suomen suosituin anturiteline. Mutta esimerkiksi Rosteri tekee erittäin laadukasta anturitelinettä, mikä on tehty Rosterista. Ja sitten on Jetbaitin mallia. Et sanotaan tälle, että tärkeää on se, että se sopii siihen omaan veneeseen, että myös vähän tutkii niitä anturitelineitä. Okei. Ei ole mikään älytön. Ei oo. Mittakala. Yksi iki lähti. Oho. Kauan se ihan 60. 64. Joo. 64 tuli. Sitten ei muuta kuin kiireellä hakemaan uusia kaloja. Tosiaan aloitettiin tuossa heittää tämmöisiä vähän isommilla ja huomattiin kyllä muutaman kalan jälkeen, ettei ne oikein niihin suostu ottamaan. Ja sitten just vaihdettiin, Kallekin sai kevyellä setillä ja itekin sai, niin vaihdettiin tämmöisen niinku, tääkin on 30 grammaa asti heittosuosituksella ja Rapalan Majori jikillä vähän pienemmällä. Ja on alkanut heti kalaa tulla huomattavasti paremmin. Että näillä jatketaan onkimista. Tää vapaa on tosiaan Millerotsin Jig Freak Long Cast ja tätä tulee käytettyä itse ehkä enimmäkseen isomman ahvenen kalastukseen, mutta sopii hyvin tämmöiseen kevyen kalastukseen myöskin. Kelana tässä on Shimano Aldebaran ja siimana mulla on tässä itse asiassa 0,18 kuitu ja perukkeena mulla on 4-5 fluorocarbon. Vaikuttaa, että tämä järvi on sellainen, että ei täällä niinku 5 korttikalan saaminen niin ei ole kummonen temppu, että yritetään nyt ekana saada noista pohjakaloista vähän niin kuin paremman kokoisia ja sitten väliveessä ui taas vähän niin kuin isompaa, että
Tällä järvellä meillä on yksi nimetty kala. Tuolla on vähän matkan päässä saaren kylässä, niin Irmeli meitä odottamassa. Toivottavasti. Toi yksi tuolla on vähän parempi. Niin toi. Oliko siinäkin 2 nipussa? Otanko väärin vaan? Saattaa olla. Pitäisikö haavit? Joo, mä voin sen kaivaa täältä. Näitä ei oikein voi flippaa. Perus jollekka. Grass City, Kickman. Ja kyllä on hyvä kuntoista kalaa. Pulleita. Kyllä olisi hieno ruokakala. 52. It feels like kind of small. I can't see it. Yeah, okay, take it. Yeah, I'll take it anyways. We need to feel. So Hannu went just by us. He saw the fish. He made a circle to check the size of it. He didn't want to take it. Mika sees it under the Hannu's boat, so we just take a fast cast on it to fill the paper. This is insane. 56 also. Here. Tässä alueessa oli reeneissä tosi nättiä haukea ja siinä jokunen ongittiikin. Tästä niin kun päästiin hyvin lähelle 10 kiloa. Se hienoa haukeakin alueessa. Ja kalat tulee kyllä aika kaukaa. Ja niin kuin tämäkin. Hyvä. Nyt on Maiki sit hyvä kala. 70 plus. Joo, puhetaan vaan paremmin. Maiki. Nyt on hyvä kyllä. On. Tosi hyvä kala. Siitä kyyti. Siellä on. Oi, nyt alkaa näyttää hyvän. Hyvä Manali. Kalaa vailla. Kortti täys. Ja nyt alkaa olla hyvä koko. Ja irtos heti haavi. No, se on hyvä. On meinaa aika possu. Kyllä mentiin yli 70 senttiä. Tosi hienossa kunnossa nämä kalat. Vahvoja siiman päässä. Ja törkeen kauniita kaloja. On kyllä hienoja. Siitä 76. Oi. Hyvä. Me ollaan tässä käytetty vähän erikokoisia jikejä kuhalle ja näitä ollaan sitten koukutettu joko tällaisella kolmihaadarigillä. Laitettu tähän tämmönen jikin ruuvi tänne shadin sisään tai jikin ja tähän vatsaan koukutettu ja tässä ei ole silloin mitään painoa, niin tätä voidaan uittaa tosi hiljaa kuhalla. Tai ylipäätänsä kaloille, mitä kalastetaan. Ja sitten oikeastaan toinen vaihtoehto vähän vastaavanlainen. Paino päällä, kolmihaadarigi vatsan puolella, mutta nytkin kun ollaan kalastettu kuitenkin aika pienillä jikeillä, niin näissä ollaan käytetty ihan tämmöistä perinteistä pyöreitä jikipäätä. Ja ollaan kyllä saatu kaloja tosi hyvin pysymään näissä. Ei se välttämättä tarvii sitä kolmihaaraa, kun mitoittaa välineet sen mukaan, että käytetään tällaisia vähän pienempiä koukkuja. Ja näissä me ollaan käytetty tämmöisissä 12-14 senttisissä jikeissä. Esimerkiksi tätä PKK Elite 4/0 koukkuu 5 grammasena. Se on ollut ihan toimiva paketti tässä meillä tänään. Sopivasti pää tänne. Optimi asetelma. Siellä se on Maiki. Siellä se tuli. Seuras aika pitkä. Juu.
Ei oo ihan niin iso, mutta saadaan lappu täyteen. No näin, 65 senttiä. Se 65. Tää on vaan laiha kala. No niin, lappu täys. Ihan ok kaloilla. Nyt on kaksi tavoitekalaa lapulla, mutta ollaan ongittu vasta tunti. Uskotaan, että saadaan parannettua 3 kalaa ainakin kortilla. Eiköhän. Täällä on todella paljon tullut kaloja joka joukkueelle oikeastaan. Niin ilmeisesti vaikuttaa nyt siltä, että kuha ainakin todella kovalla syönnillä. Aika erilaista kuin eilen Garminilla. Silloin ei saanut yhtään kalaa ottamaan. No siis järvellä on iso merkitys totta kai. Just sillä veden värillä on tosi iso merkitys. Ja sitten tällä ilmalla on semmoinen merkitys, että miten paljon se passivoittaa sitä kalaa. Mä itse ajattelen sen niin päin, että onkivesi oli tummempi vesi ja silloin oli matalapaine ja vähän semmoinen sateinen ilma koko aika. Nyt meillä on taas täällä on taas kirkkaampi vesi ja selkeästi kirkkaampi sää, jolloin kuha reagoi siihen mun mielestä positiivisesti. Oho! Mitä? Mitä siellä tapahtuu? Siis ampuu ihan hulluna kiinni. Löi ohitte. 2 kertaa löi ohitte. Siellä Maiki. Ja hyvä. On. Vähän rouheempi. Hienoa. Siinä oli tiukka pariminuuttinen. 2 parannuskalaa. Erittäin hienoa. Siinä. 73 senttiä. Joo. Upeet. Todella upeita. Ja vaikka tuossa huomaatte silmät pikkusen pullottaa kalalta, tää on ongittu ihan kalvosta, niin se ei aina tarkoita sitä, että ongittais syvältä. Hieno parannus. Oh. Tuossa just ajettiin Westinin veneen ohi tossa noin ja ihan hyvä oloinen kala ilmeisesti sinne haaviinkin tuli ja aika nopeasti sekin sinne vapautettiin ja todennäköisesti siellä on ihan hyvää korttia kyllä kuhille. Jännä nähdä sitten kuinka isoja kaloja siellä oikein on. Et nyt tarvii vaan itse lähteä tästä etsimään niitä isoja kaloja. Pysytään perässä. Mitä heitetään? Tossa on 1. Otan nyt joku siihen. Tossa. Ja sit tuolla on toinen. Saatko ton? Tai voisi olla rauhallisempana toi. Joo. Mä heitän sen tuolla vähän toisen tyyppisellä. Saa vetokulman toiseksi. Tää vähän UV-boostia sinne. Ja se oli... Se on melkein ihan sama. Mä heittäisin toi etumaisen noista. Joo. Onko 60? On. Just. Hyvä matka. Hyvän matkaa yli 60, ihan varmasti. Oho! Eikö tapahtuu härdeli? Mennään kaikki tolle laidalle, niin saadaan tapahtumia. Saadaan actionia sopivasti. Tapahtumia. Tuolla on tuo 1, mun on pakko vähän kiskasta sille tässä samalla. Se on se, mitä sä härkit. Joo. Mä nyt vähän härkin sitä tässä aikani kuluksi. Otan sieltä se, virittelin sen jonkun ottipeliin. Se on tossa, niin katsotaan. 70. Siinä 72. 72. 72. Äskeinen 72 tuli omaa makuun, ehkä Illexin Magic-sarjasta hienommalla värillä mikä on, niin Magic Pertsi. Läpikultava oranssi ja siinä on vähän hopeita ja mustat raidat ja UV-puustattu ja nitrohajustettu, niin kuhat tykkää.
Nyt kun idea on saada tietysti 5 pitkää kalaa, niin helpostihan saisi kortin täyteen tuolta pohjalinjasta 50 kaloilla varmasti lävitte. Tässä vesistössä? Tässä vesistössä joo, mutta ei meidän kannata käyttää aikaa siihen, että nyt kun tietysti tässä on vielä moni vene pyörii samalla alueella, ne isot kuhat häiriintyy siitä, niin koetaan nyt heittää niitä isoja kuhia. Ja sitten jos tulee jonkun sortin paniikki jo tosi jossain vaiheessa, niin mä luulen, että ihan missä vaiheessa loppuu, niin täällä on niin paljon, niin saadaan kyllä ongittua sitten sen kortille se puuttuva 50 vaikka tuolta pohjalinjasta. Et siinä ei kun niitä saa olla rauhassa siellä, niistä kyllä löytyy syöviä kaloja varmasti. No niin, kun katsoo Rapalan venettä, niin siellä on niin sanotusti tilanne päällä, eli Mokki seisoo takatuhdolla ja katsoo livenäyttöä, että Sami on siellä saanut Predatorin scoopin ja suuntaa ton liveluotaimen oikeaan suuntaan. Ja nyt itse asiassa he luovuttivat sen kalan kohdalta. Joko kala ei ottanut tai oli liian pieni kala. Siinä heitettiin väliveessä olevaa kuhaa allan 17 metriä vettä. Kuha ui 3-4 metrin syvyydessä. Heitin ahneukset, kun tuulee aika kovaa, niin mä ajattelin, että mä heitän suoraan sen kalan päälle, niin se kala ei ehdi pois alta eikä tuuli viistää meitä. Niin kala kun kuuli sen läsäyksen pinnassa, niin saman tien ja... Muita kisaveneitä, mitkä kalastaa kuhia, niin ei ole tästä teidän ympärillä näkynyt, niin miten teillä on mennyt? Oletteko te löytänyt kuitenkin isoja kuhia? Joo, meillä oli aikaa vaan puoli päivää käydä täällä reenaamassa, niin tämän syvänteen päällä ui välivesikaloja. Ja niitä on muutama tuossa nähtykin, että yhdelle kalalle varmaan heitettiin 20-30 kertaa eikä yksi pieni reaktio. Sitten välillä kun rupeaa puuduttaa tää homma, niin sitten käydään tuossa vähän matalammassa terapiakalassa, että mitä kortilla on tällä hetkellä, niin on kaikki saatu tuosta matalasta. Et sieltä kyllä repii helposti kortin täyteen, mutta niiden kalojen mitta ei riitä. Rapalalta on tosiaan tullut uusia jigejä ja niiden nimi on Crash City. Mistä tämmöinen nimi tulee? Se on jenkkitermi, eli Crash City on tavallaan semmoinen kalastajan niin kuin unelmapaikka, missä kalat puree ja ne on isoja. Eli se on ihan slangisana. Garmin vaihtoi taas paikkaa ja jo plaanissa tosta kovaa ohi. Ilmeisesti Garminille ahven kuitenkin syö hyvin, mutta ei löydy riittävän isoja kaloja. Niin voiko se olla, että ne kalat on tosiaan niin sekaparvista, on pientä isoa sekaisin, mutta siellä vaan ne pienet syö? No siis totta kai voi olla. Mä ehkä itse yrittäisin vaan nyt etsiä tosiaankin semmosia parvia, missä olisi mahdollisimman paljon hyvää keskikokoa. Et mä en välttämättä edes kiinnittäisi huomiota niihin isoihin parviin, vaan mieluummin vähän pienempiä parviin, missä näkee, että on selkeästi isompaa kalaa, koska jos se pieni on valtaosa sitä, niin todennäköisesti se on valtaosa, mitä myös saadaan. Ja Janihan on tunnetusti kova ahvenenkalastaja, että Jani kyllä tietää, mitä ne tällä hetkellä tekee. Eli siellä etsitään sitä isompaa ahventa ja veikkaus on, että se tullaan myös löytämään tässä ihan lähiaikana. Ilmeisesti ahventa on löytynyt ja se on kovalla purulla, mutta onko niin, että isompia ahvenia ei nyt löytynyt vielä? No isompia ei olla vielä saatu, että kyllä mä varmaan 40-50 ahventa ollaan käytetty ylhäällä ja kuhii varmaan saman verran, mutta siihen muutaman sentin vajaa 30 on jäänyt isoimmat. Mutta positiivista on se, että ei olla, siis syönti on hyvää eikä olla nähty isompia. Että se ei ole nyt siitäkin, etteikö me saataisiin niitä isoja ottaa, vaan me ei olla nähty. Reenissä oltiin samalla paikalla ja tää on sellainen tyypillinen alue, että tässä on syvää ympärillä. Ne välillä tulee tähän pyörähtää ja sitten ne lähtee taas. Reenissä oli selkeästi niin, että 4-5 ahvenen nippuja ne tuli ja ne oli kovassa liikkeessä. Ne hakkasi jotain ja ne katosi. Pitäis syödä. Sen näköisesti lähtee. Toi on ihan hyvä. On todella hyvä. Wow. Kääntyi just. Ihan poskesta vieläkin. Juu niin on. Miten se pääsi kääntymään? Oho. Pikkusen. Aina pitää olla vähän jännitystä. Hei, seuraa ruudulla. Nopea. Oi, kyllä se siinä pysyy. Se on täällä kiinni. Ei oo ihan kiinni. 7-9. Noniin, hieno kala. Mutta tämmöisessä tilanteessa, kun on tossa, niin jos on 4 venet, niin siinä pitää jo vähän niin miettiä sitä muutakin. Joo. Järven vaihtoa yleensä. Niin, just näin. Nyt on vaan kilpailu, se on huono, että on yksi näin hyvä alue.
selkeästi määrällisesti isompaa kalaa paljon. Nyt se vaikein osuus alkaa, että kaloja on jonkun verran ongittu ja ne on vähän häiriintynyt ja nyt tarvitsisi alkaa parantelemaan plus 7-5 meillekin kortille, niin nyt se on niinku jokainen kala vähänkään isompi, niin on ihan äärettömän tärkeä. Se kävi sillä ihan hienosti, en tiedä oliko vahinko vai. Tietysti kaikki tietää mitä täällä tapahtuu, niin toi yksi kaikista kuumin alue, niin kaikki veneet jätti sen rauhaa. Siinä oli useampi vene äsken ja se jätettiin vähän rauhaa ja mä luulen, että porukka odottelee, että se lataantuu uudestaan, että siellä kalat pääsee vähän rauhoittumaan. Ja siinä voi olla, että kun ensimmäinen vene lähtee siihen suuntaan, niin kaikki loput lähtee perässä. Mennään Unnukan eteläiselle päädylle, Varkauden puoleiselle päädylle. Siellä on se isompi selkä, missä useampi joukkue. Niin tällä hetkellä täsmää isoja kuhia, niin mennään kattoo sinne niin. Ollaan vähän jopa asemoitu tavallaan oikein tähän asiaan. Nyt ollaan kyllä hyvin lähelle oikein. Ootko nyt tyytyväinen? Tää on muuten ongittu kalan. Vähän näyttää siltä. Ei oo. Mut hei, ei oo ongittu kala. Eikä tarvi onkiinkaan. Kato mitä se tekee. Ota se nyt se. En mä. Se on hauki. Sä tykkäät niistä? En mä halua sitä. Ai joo. Mä haluun haukea onkiin. Se tuli jo saakeli nousi takajaloille. Niin nousi. Silloin korkea aika Tästä olisi ongittu kyllä hyvä haukilappukin. Tämä oli 3. tommonen hyvä hauki. Joo. Ja sitten mut se mikä on niin onkiveet ei oo kyllä välttämättä. Mä luulen, että siellä ei sitä kuhaa oo silleen ihan yhtä lailla. Se voi olla haastava kuhavesi. Niin mä tiedän, Karminihan sieltä veti aika hyvän setin eilen. Niin joo. Tässä CVC veti taas komeen kuhan haaviin. Mun mä sanoisin kaukaa arvioituna ehkä 55 senttinen, 60 senttinen. Eli CVC on tosiaan saanut todella hyvin määrää tänään. Sanoin, että noin 50 kalaa ehkä jo käynyt veneessä. Että siellä on ollut aktiivista toimintaa ja isot kalat tällä hetkellä vaan heiltä puuttuu vielä. Kuhia on noussut tosi paljon ja ilmeisesti äskeinen kuha, mikä nousi veneessä 59 senttiä, taitaa olla päivän paras. Mikäs teillä on ollut meininki tänään? No valitettavasti joo. Meillä oli tietysti toiveessa tämä paikka, vaikutti hyvältä reenissä kun käytiin, niin nähtiin tässä hyvin isoja kaloja, 70-80 senttisiä. Ja toivottiin tietysti, että tämä on meille tämä paikka ja tultiin tänne näin ja sitten meillä oli ilmeisesti kauin ramppi, niin täällä kaikki muut jo kalasti täyttä päivää kun tultiin ja heti lähdössä, heti kun tultiin tähän, kun päästiin aloittamaan, niin pari 3 tosi isoa kalaa, mutta ei saatu. Pari tökkäsyä saatiin, niiltä pari seurioa. Muutama kävi sillä, että tuntui pieni tökkäsy. Ja sen jälkeen, kun tässä on luodannut 4 venettä niin kuin monta tuntia ja heittänyt niitä kaloja, niin sä et pääse niitä 20 metriä lähemmäs, kun menet veneellä, niin lähtee heti karkuun. Jos joku jää siihen, heität, ne tuntee sen vieheen tai siiman, ne lähtee saman tien pois. What has been the best lure today? The best lure for us so far is this one, the piglet shad 12 centimeter. It's a new size from us, and they're really killing it. Doesn't matter if the size of them have been like 40 or even on the pre-fishing like 75. They all go for it. I think mostly of their most common food are the size of between 10 and 15 centimeters. So this one is like in between. Yeah. Match the hatch. Tarvitsisi vähän varjostinta. En mä näe yhtään mitään tällä hetkellä. Onko parempi kala? Ota sen Maikin haavi. Haavi se kala. No mitä siinä on? Ei se ole vielä siinä etäisyydessä. Siinä on. Parantaa se. Tulee, että kaunis kala taas. Tosi hyvässä lihassa. Todella paksu. Hienoja kuhia täällä. 7-8. Ja sama viehe jokaiselle kalalle. Ei kun nyt on värivaihto. Mä vaihoin väriä. Headlightti. Seiska 8. Asiaa. On.
Juu, pääsee koukunvaihtohommiin. Otin tosta vähän kevyemmin jigipää. Mulla oli tossa, olisiko ollut 15 grammaa. Ja samalla jigillä se on ihan toimiva. Mä otin 10 grammaa siihen, niin ei me ihan niin kovaa ja pystyy uittamaan paljon hitaammin sitten kala ylittää. Tuulikin on vähän tyyntynyt, niin ei ole ihan niin kriittinen, että ei liikuta venettä, että ei tarvitse mennä niin nopeasti, että antaa vähän enemmän peliaikaa tää, kun hyvä keli. Niin otetaan kevyempi pää, varmasti syö paremmin silloin. On vähän tommonen ikävä toi kuhan moodi, kun se on toi pää tolleen alaspäin. Joo. Mutta kyllähän se siitä tulee. Sehän voi muuten oikeesti tulla. Oho, no niin, sehän tuli sieltä oikeesti. Mä vähän pelkäsin, etteikö tuu, mutta tulihan se. No kato, kun laittaa vähän UV-boostia kehiin. Ota sitten aika vikkelästi. Jaksat? Pystyksä? Oli pikku vipuvarsi tossa haavissa tolleen pitkällä. Sitten mä heitin vähän surutta näitä kamatsui tänne, niin hei, hyvä juttu. Lipunlappu täynnä. Lipunlapun lipuke. Niin kuin mä sanoin, että ota äkkiä se kyytiin, niin ei tarvii irrottaa sitä itse ei tarvi, sehän irtos vissiin ihan itsestään, näytti ainakin siltä. Hyvä. Mittailetko edessä takana? Oho, otas halaa hyvä. No hyvä, kunnolla halaat sitä. Pikkuhaali. Kuha tykkää siitä. Pikkuhaali. 76. Hieno. Ruotohan vissiin jo häippäsi johon. Ei, jos siellä se on. Tuolla on 2 mustaa venet vierekkäin. Oi jumala, lähti siellä. Voi parantaa. Tää parantaa. Oi. Otti vielä. Niin otti siis. Mä en ollut kyllä ihan vakuuttunut sieltä eka. En tosiaan, jiki heti irti. 74. Toi on 74, hetkonen. Mä tarkistan nopeasti. Meillä on 76 on pieni. No niin, no, ei se sitten paranna, mutta hieno kuha. Omia kuha silti. Aika hankalaa ollut kyllä. On tosi heikolla ainakin välivedessä ollut. Ainakaan meidän alueella noi kuhat syönnillä ja tosi heikolla syönnillä kyllä. Ja ne vähätkin, mitä ollaan saatu lyömään, niin ne on kaikki päässyt irti. Että. Joo, kirpeleviä tärppejä. Yeah, but that's a pike. Is it? Yeah, or fastest sander for today. No, good one. Not a big though, but We take it on that side. Yeah. nice. It can be centimeter more. 8. So 1 centimeter or 2? 2 maybe. 58. They have quite a close paper now. All of them are exactly the same year. Yeah, that one has born like 1 day before some others. So. Bye-bye. Yeah, something like it. They are everywhere here. Yeah. Tosiaan tässä rupeaa pikkuhiljaa lounastauko lähestyyn. Kalaahan on järvi täynnä ja kaloja on varmasti kaikki saanut ja muuta, mutta tuntuu, että isommat kalat, niitä on joko heitetty tai sitten niistä on osa jopa koukutettu, että ne rupeaa menemään tosi araksi, että ei oikein pääse enää lähellekään, kun ei rupeaa karkailemaan ruuduista, mutta mä luulen, että tämä on aika paljon sitä, mitä oli odotettavissa. Tietysti me toivottiin, että kun me tullaan tähän alueelle, että tämä on meille yksin. Me tiedettiin, että tässä on isoja kaloja, että jos me päästään koko päivä tässä pyöriin, me varmasti joku saadaan, mutta nyt siinä on neljä venettä, jotka sitten pyörii. Otti siitä vielä. Nyt haavi. Otti noin lyhyen siimaa.
Siitä on pakko, olisi pitänyt saada kyllä kyytiin. Siitä. Siitä tulee. Ei sitä hakevitti lähteä ottaa, kun sukelaa. Noin. 1,5 metrin siimaan tuosta veneen vierestä. Seuras pitkään, tuli ihan tohon. Aina kannattaa loppuun asti keskittyä. Siinä on parannus. Eikä ookin. Siitä 7,8. Hyvä. Tosi hyvä. Kyllä. 80 kohden mennään koko ajan. Joo. Kortti paranee hetki hetkeltä. Mä oon käyttänyt aamupäivän pelkästään tätä. Tähän on ahven lyönyt kyllä kovinta. Aion ihan repaleinen. Fish Hunter 7-senttinen. Värikoodi 032. On kyllä lyönyt hyvin ahvenet. Ja kuhat. Tuommoinen kuha ja paljon ahvenia. Vaihdoin vähän isompaan. Toi jo 10-senttinen saira. Aikaisemmin päivällä mä käytin 8-senttistä, mutta niin kuin näette, niin se on vähän jo pian on lounastauko, niin vähän korjailla välineitä, mutta mennään tällä 10 nyt. Kyllä se 10 on loppujen lopuksi aika pieni ahvenelle, varsinkin jos löydettäisiin sitä vähän parempaa kalaa. Niin. Eikö tuo nyt ole jo? On. Eikö se nyt ole jo meidän ensimmäinen korttilappu? Meillä on toinenkin tää. Onko? Oh. Hyvä. 30. Yksi kala ja toinen kala on 33. Joo, tällaisia me ollaan. Loistavaa, Garmin. Ehkä tästä lähtee ahvenhanat aukeamaan. Kello on nyt 14 ja tiimeillä on pakollinen puolen tunnin tauko. Laitetaan tulostaulu esille ja tällä kertaa se on erittäin mainittavaa luettavaa. Ruoto 389 senttiä. Westin 378 senttiä. Lowrance 372 senttiä. CVC 284 senttiä, Rapala 245 senttiä. Garminin ahvenlapussa lukee 94 senttiä. Tästä on hyvä jatkaa. Aikaisempina päivinähän tässä vaiheessa on ollut ryhmäpuhelu, milloin joukkueet kuulee toistensa tulokset. Tänään ei ole soittoa ollenkaan, eli joukkueet kalastaa sokkona tietämättä toistensa tuloksia. Eli ei pääse sen mukaan sitten omia loppupäivän strategioita ja hiomaan. Meillä on ihan hyvä smalaiskortti. On. Me jahdataan nyt 80. Niitä me koitetaan nyt saada. Koko ajan ne on vähän ronkelimpia ollut. Niin. Hirveän monta ei ole osunut ruutuihin. Ja kalat koko ajan menee vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Tässä on niin paljon veneitä niitä onkimassa. Joo. Tuossa aamulla, mistä lähdettiin luotaan, niin siinä oli hyvin kalaa, mutta se oli selkeästi pienempää kuin tässä sivupoolissa, mihinkä me tultiin vasta sitten myöhemmin. Ja tässähän oli sitten jo ruoto ainakin. Niin, se on ainakin, että onkinut tässä ja huomaa kyllä ruudusta, että ihan hyviä kaloja on koukutettu, semmoisia, mitkä ei enää tee mitään vieheeseen. Tässä on selkeästi paremman kokoista kalaa, tai se sanotaan 5-10 senttiä isompaa kalaa kuin toisella puolella. Mut ruoto lähti jatkaa matkaa jonnekin tohon suuntaan, ja mä sanoisin, että me pysytään, ei ne kaikkia kaloja täältä ole koukuttanut. Ei varmasti. Kyllä paljon kovempi aloitus kuin mitä oikeastaan osasi odottaa. Kyllä se meni. Huomattavasti paremmin lähti kulkemaan, mitä ajateltiin, että se kalan koko on ja muuta. Ja se syönti on niin kuin mitä on, mutta se oli hyvä. Se oli kyllä hyvää ja varmasti muillakin on ollut kyllä varmasti hyvin tapahtumia. Täällä alueella on ollut tosi hyvin kalaa. So I think we had quite a tough morning here. We only caught the small ones. I think we're at about paper at like 284 centimeters now. Something like that. For sure, we have seen that amount of big fish here. For sure, someone is like 350 at the moment, I would guess. 350, 360 centimeters, a couple of 75ers maybe, 80 fish. We have seen those also, but we didn't manage to get them to bite. Yep. Maybe they have already been hooked. We don't know that. Yeah. Some of them are really spooky and so on. Yeah. We had a couple of fishes who follow really close by and give a little bit touch to the lure, so that was all from the big fishes for us. So otherwise it's only those 56, 7, 58, those kind of fishes. So. But it's a lot of good fishermen, so someone have gotten them to bite. Yeah, that's for sure. Yeah. Ja otetaan loppuun vielä kooste joukkueiden tänään käyttämistä ottivieheistä ja välineistä.
Eli meillä on päivän ehdoton ottiviehe ollut Shadty Slim 7,5 senttisenä ja ihan lyömätön väri ollut tässä Sparkling Green. Headlightilla taisi tulla kala tai 2, mutta kaikki muut on tullut tällä värillä. Tässä olisi oikeastaan meidän tämän päivän kovimmat kuhakoneet ja tää on tämmönen Rapala uusi Crash City Jiki-sarja ja tässä on malleina oikeastaan nämä molemmat Major ja Kickman. Nämä on niin toiminut selkeästi parhaiten. Ja värit on aika tämmöisiä luomuja, vaaleita, mitä tässä on ollut nyt, mitkä on toiminut. Ja mä luulen, että näillä me jatketaan tässä kalastamista muutenkin. Että syönti on ollut hyvä. Muutama on tullut jopa tällaisella, mutta vähän räikeämmällä Kalle tuossa just kokeili. Silläkin tuli, mutta isommat kalat on selkeästi näihin luomuihin ollut paremmin otilla. At the moment, while fishing both on the perch lake and also now on the sander lake, we're using this new StrikeWire Performance X836. This one is a 0.10 and it's like up to 6.5 kilos. It's a really strong line and super thin. It doesn't absorb any water and it's super soft. Like you see, you can really nice line. Doesn't do any sound on your guides or anything like that, so it's super for this kind of fishing when the fish is spooky, like we can't even get closer than 15 meters with the boat. Then you need to adapt and have like as stealth gear as possible. That's why we are going with thin line like this that is super soft, make no sound in the water. Also like thin leaders, everything needs to be like finesse. Tässä on onko tää nyt 6-tuumainen Boom Shady. Tässä on 2/0 koukku ja sitten toinen on Japanin mitoituksella 2/0 koukku, eli käytännössä vastaa Euroopan 3/0 tai 4/0. Kumman sä rikaisit? Tässä käytiin veneessä keskustelu ja me mennään tällä kertaa tällä 2/0. Ja rikaaminen on helppoa tällä ripsarjalla, eli pujotetaan koukku paikalleen. Sitten mulla on 10 gramman rippaino. Tää on epäkesko, eli jos mä pistän tämän painopisteen alaspäin, eli tän näin päin, niin se tekee enemmän jikin liikettä. Ja sitten taas näin päin, niin se jiki menee niin kuin stabiilimmin, eli se kumi toimii niin kuin se alun perin se kumi on ajateltu. Mutta tällä me saadaan siihen lisää eloa. Rippainoista vielä sen verran, eli nyt mulla on tässä 10 grammanen paino kiinni. Ja mitä mä normaalisti teen, kun me kalastetaan, niin sitten mä varaan taskuun eri painot. Eli tässä on, eli kun täällä on 10, täällä on 5, 15, 20 ja 25 grammanen taskussa. Eli säädetään sen mukaan, kuinka syvään pitää mennä ja toisaaltaan kuinka nopeata uittoa me tarvitaan. Eli me voidaan mennä myös matalassa veessä 20 gramman painolla, jos se kala vaatii, että se viehe liikkuu nopeammin. Garminilla on hyvä ominaisuus, millä me pystytään niin kuin periaatteessa suunnittelemaan reittiä ja kalastuspaikkoja ja kalastuspäivää käytännössä vähän etukäteen. Ja monesti me katsotaan satelliittikarttoja, me katsotaan syvyyskarttoja ja sitä mukaan me valitaan ne paikat. Ennen vanhaan ne piti aina puhelimeen tai sitten hypätä veneeseen ja täpätä plotteriin ne paikat. Garminilla on tämmöinen Garmin Active Captain-sovellus, mistä me saadaan samat kartat auki, mitkä meillä on plotterissa. Ja nyt me nähdään esimerkiksi Unnukka, missä tänään kalastetaan ahventa, niin minä kävin omalla veneelläni reenaamassa. Mä oon ajellut paikkoja läpi ja tehnyt niihin tommosia oransseja kala-ikoneita. Ne on kalapaikkoja kaikki, mitkä mä oon joko ajanut tai huomannut, että ne on hyviä. Ja silloin mä oon täpännyt ne sinne mun karttaplotteriin, ne kalastuspaikat, ja pystynyt wifi-yhteydellä siirtämään ne tänne mun puhelimeen. Eli nyt mä näen mun puhelimessa nämä omat kalapaikat. No se mitä me tehdään nyt, koska ollaan Tikkasen veneellä, niin me siirretään tai me monistetaan nuo kalastuspaikat Tikkasen Active Captainiin ja sitten ne siirtyy automaattisesti tänne laitteeseen. Ja mikä parasta, tämän saman Garmin Active Captainin kautta karttatiedot päivittyy. Mitäs mieltä oli tänne tuloksista? Toi 3 kärkiä, niin tosi kovia tuloksia. Et varsinkin niin kuin mun mielestä Louransen tekeminen näyttää tosi hyvältä. Siellä on heti alkuun hyvä kala. Ja siellä on itse asiassa korttiin vielä suhteellisen pieni kala. Et mä uskon, että ne tulee tosta vielä niin kuin
nousee vielä reippaasti ylöspäin. Et tiukalle toi 3 kärjen kanssa menee. Et nyt on niin kun vielä toinen puolisko jäljellä kalastamista ja hyvin on aikaa kaikilla ja menee ihan senttipeliksi. Totta, 4 tuntia vielä aikaa. Tosi mielenkiintoinen iltapäivä tulossa. Ihan varmasti tulee. Tilanne käy nyt tosi jännäksi ja ensi viikolla selvii voittaja. Tuu kattoo finaalijakso Venemessuille. Siellä näet ensiesityksen livenä. Me nähdään siellä. Moi! Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyymälällä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Suomen vapaa-ajan kalastajat Predatoreiden asialla. Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com.